Se olisi lauantai ilta. Kello tulee tuossa 5. 5 vai 5 vai 5 on kello jo. Ja vähän luppaili eilen sitä kokki videolta, niin katsotaan mitä tulee. Ainekset olisi tässä. Eli riisipaperia, sitten hyvät sipulia, valkosipulia, kaalia ja porkkanaa. Näitä nyt ainakin, olisi tullut vielä paprikaa ja muutakin, mutta katsotaan vähän. Pitää katsella tuosta netistä vähän ohjeita, että mitä kaikkea voisi laittaa kevätrullien sisällä. En ikinä ennen ei ole kokattu, mutta tuolta Kuopiosta yhdestä tai vaan mikä myymälä nyt onkaan siellä Sokoksen takana, niin löydettiin riisipaperia, niin nyt pannaan testuuseen. Jotkuthan tekee sitä filotaikinasta ja sanoo, että tulee parempia noita kevätrullia, mutta ainakin tässäkin lukee, että for preparing spring rolls, niin kyllä niitä varmaan tästäkin sitten voi tehdä, että aletaan silippuamaan noita aineksia ja sitten heitellään ne vähäksi aikaa tuonne pannulle ja sitten kun ne kääritään tuonne paperiin, niin sitten ne pannaan tuommoiseen aineeseen tirisemään. Mutta jatketaan ainesten silippuulla ja palataan sitten asiaan, kun ainekset on pienempinä. No niin, jatketaan. Nyt saan apukäsiäkin keittiö. Eli tuommoista on se riisipaperi. Laitetaan tuonne veteen lillumaan, että se pehmenee muuta. Tässä ensimmäinen versio tuli harjoituskappale. En tiedä mitä tästä tulee, mutta tämmöiseksi höttelöksi se sitten menee. Tosiaan se tälle hei, täällä kuvataan sitten, saisiko hiljaisuutta. Niin tuo paketti kärsi vähän, tai koki kovia, niin nää ei oo kovin ehjiä nyt nämä paperit, mutta katsotaan nyt, eiköhän näistä jotakin saa aikaiseksi. Niin. Lillutellaan näitä nyt muutama kappale ja ruvetaan nyt sen jälkeen paistelemaan noita aineksia. Eli siinä on nyt porkkanat ja kaalit ja sipulit ja valkosipulit on pienenä tuossa, niin kohta pannaan ne tuonne pannulle poraajamaan ja katsellaan nuo mausteet myöskin tähän pöytään. No niin, hommat jatkuu. Tästä tulee nyt vähän tämmönen pätkitty video, kun aina vähän kerrassaan pitää tehdä, kun ei riitä kädet tässä hommassa moneen asiaan yhtä aikaa. Toivottavasti tuo editointiohjelma ainakin tällä kertaa toimisi. Minulla on sen kanssa ollut vähän ongelmia videoiden teossa, kun ei ole suostunut avautumaan tuon ohjelman ja kaikki pitänyt laittaa yhteen putkeen. Mutta katsotaan nyt tämä ruokahomma ensin. Eli tuossa on öljyä kuumenemassa pannulla ja aloitellaan sillä, että heitetään tuosta valkosipulit sinne tiraajamaan. Sinne pannaan tuommoista espanjalaista savupaprikajaa, että tää on tosi hyvää mausta. Oi, käpsi liimii tuo sipuli, itku piässä. Mua kuulutellaan nopeasti ja sen jälkeen ruvetaan laittamaan muita aineksia, eli sipulit. Mulla häviää näkö. Aika väkeviä nyt olevan. Sipulit ja porkkanat sinne ja sitten kaalia. Tää tuli kyllä aika reilulla käydä, että ei tehdä ihan kaikkea pistää. Aloittaa vaikka tuommoisella määrällä ja näitä muhitellaan nyt tässä sitten. Ai niin. Ja mausteeksi tää on tuolta netin kautta tilattu, mutta tää on ihan soijakastiketta. Ja sitten onko tää nyt thaimaalaista kalaöljyä? Näitä käytellään ja tossa on vielä chiliöljyä lisäksi. Että nyt pitää taas panna kovaa säästäkaan pois, kun pitää ruveta ohjata tuota netistä.
miten tästä on hinta. No niin, nyt olisi täyttövaihe menossa. Siinä pari on jo tehty, harjoiteltiin ennen kuvaamista. Pakko on sanoa, että ei ole ehkä kuningasidea alkaa tämmöstä ensimmäisenä YouTube-ruokavinkkinen tekemään tämmöstä ruoka-ateriaa, mistä ei ole pienintäkään haisua, miten tämä tapahtuu. Ihan tekstipohjaisten ohjeiden varassa nyt tässä tehdään, mutta. No niin, ja siellä halaksi. Totta kai se tuo halaksi kuvattiin. No ei voi mitään. Katsotaan mitä sille sitten tehdään, mutta siitä niitä tommosia rullia rupeaa muotoutumaan ja tuolla on öljyä kattilassa kuumentumassa ja tässä on tämä kapistus millä niitä sitten tuonne ruvetaan kohta upottelemaan. En tiedä, maistoin. Tää otettiin ja kyllä se älyttömän hyvältä se maistuu, että ainakin se on jotenkuten onnistunut. Ja tosiaan niin tiedän kyllä, että näitä on hyvin monia eri variaatioita. Että mitä, tuonahan nyt voi periaatteessa laittaa mitä vaan täytteeksi, mutta tää nyt on yksi versio, tämmönen kasvispohjainen. Olen sen tuonne vanhut paprikaan ja ties sun mitä laittaa, mutta laitettiin nyt ne mitä aikaisemmin sen videon alussa näkyi. Porkkana, kaali ja kevät, sipuli ja valkosipuli. Mutta. Siitä taas yksi pyörähtää ja ruvetaan kohta paistelemaan. Sinne meni ensimmäinen. Vähän taitaa olla kylmää tuo rasva vielä, mutta äkkiä tosita. Katsotaan mitä tulee, mun pitää vähän nyt kyllä rupeat jännittämään. Että miten käy, mutta kyllähän se jännitys on asiaan kuuluukin, kun ensimmäistä kertaa jotain kokeilee. Tuo ainakin voi paikata, kuuluukohan tuolla. Kyllä joka näitä ihan arkiruokana tekee, niin varmaan nauraa. En tiedä itseäkö vain nauraa, kun katsoo. Ihan mielenkiintoista hommaa tää, että katsotaan mitä tulee on sitten. Nyt pitää varmaan paistella nää yhtäkkiä, niin parempi tätä kameraa että nyt tästä raastasta. Pitää keskittyä ihan kokonaan tähän hommaan. Ja tätä on uutta kuvaa sitten, kun on tuotokset valmiina. Siinäpä yksi kappale. Huomattiin tosiaan, että kun oli nuo levyt oli halakkeillut silleen, niin aika moni levis nousta, mutta tää onnistuu hyvinkin täydellisesti. Niin katsotaanpa, mitä tämmönen pötkö on sitten syönyt. Kuva vähän alempaa. Tai niinku täältä. Tuon näköistä se on ja testibiitti heti. Rasva valuu kyllä, mutta tuoksu on aivan loistava. Ja tuosta lähtee. Kyllä. Saataanko pisteet 4/5, jotain tästä puuttuu, mutta no niin, no tietenkin näitähän dipataan yleensä soijaan tai johonkin makeisen chilikastikkeeseen. Semmosen dipan kanssa, kun tuosta ottaa, niin kyllä tuli hyvä. Jes. Paistellaan loput ja sit ruvetaan syömään. Tää oli tämmönen ruokavinkki tällä kertaa ja katsotaan seuraava ruokavinkki niin vähän arkisemmista askareista. Niin tää oli vähän tämmönen kokeellinen homma, mutta hyvin onnistui kyllä. Kyllä nää tulo syötyä, tosi vauhdista.